Morning. Täytyy korjata jousipyssy. Day 5. Still alive. Pari kertaa kuollu. Still alive. Mä tarvin puuta, että mä saan lisää nuolia. Joo, käy järkeä. Mistaakseni laitoin tänne. Siellä on paljon puuta. Paljon puuta. Paljon puuta. Puun. Yhtä paljon kuin taivaalla kuuta. Nyt on paljon hepetä. Täällä on 7 leather scrapia, jos joku haluaa tehdä esimerkiksi sen tunikin. 22 deer hide. Mä voisin tulla tekemään jotakin kaunista. Ja yksi deer trophy on täällä laatikossa. Kontrollista hiipii sitten. Montako deer trophyä me tarvittiin? Laitan tänne nyt 4 tänne loota. Lootahan. Toisessa loadissa. Se oli vahinko. Dick. Täys vahinko. Sellaisia johka vahinko. On kyse sinusta ja Friendly Fire. Mutta ollut, sä et ollut laittanut Friendly Fire edes päälle. Mut no siltä, ei kai. Siltä mä pystyn työntämään sun rovio. Mä tiedän sun ketkut. Niin mä en ole laittanut sitä päälle. Mä ite kävelin siellä 4 kertaa jo. Kuolin 2 kertaa. Tämä on nyt sit hyvä syy heittää kaikki muutkin tuli. Pitähän mä antaa jotakin takaisin, koska joku oli laittanut ne oven suulle. Otetaanko minun velikin pelaamaan? No, mikä ettei. Ruohonleikkaaja veli. No, ei minulla ole kuin yksi veli, niin en kai ihan. Se on ruohonleikkaaja veli. Kyllä sun sisko kanssa pelaamaan. Se ei mutta ei pelailla. Joo, ei. Plus se ei osaa englantia, niin ei sitä apua hirveästi. Leveleitä tulee, kun hyppii täällä. Tein 160 wood arrowia. Oho. Mä sytyn palaamaan. Taas sä taas palaamaan. Just niin, kun oli täydet tenkut. Karkoulia. Joku oli polttanut täällä lihaa. Oh, mä en vissiin muistanut ottaa nyt pois. Vissiin muistetaan ottaa ne. No ei sillä paljon väliä, kun niitä on täällä laatikossa joku 30 lihan palasta. Niitä saa ihan pirusti, kun mä metsästin niitä peuroja. Sittenhän joudumme metsästämään entisestäänkin enemmän. Kyllä. Missä täällä voisi olla villisikoja? Hunt or get hunted. Okei. Okay. Mä levelappaan mun acrobaticsia samalla, kun mä kokkailen ruokaa. Minkälainen kokki hyppii keittiössä? Semmoinen, joka kehittää acrobatics-leveliä. Parkour-kokki. Villisekoja vielä. Ja peuroja. Joo. Teettekö sitä jo ne bobit? Ei. Mä en oo tehnyt. Miks et oo? Koska mulla ei ollut tarpeeksi välineitä. Onko siellä nyt silleen ylimääräistä, että mä voin ottaa ne ja... Mä laitoin ne kaikki letter scrapit, jotka on ylimääräisiä laatikkoja. Okay. Joku ne otti sieltä. Mä otin, mutta mulla ei silti vielä riittänyt. Kyllä näitä saa kirveelläkin hakattua näitä peuroja. No, tää on nopee. Mä oon nopee. Mä olen metsästäjä. Sniikki. Sniikki mä en oo. Päivystää samalla, kun mä kokkailen, että jos tähän kämpän lähelle tulisi peuroja, mutta eipä tähän tuu. Mä ajan sinne peuroja. Sinne päin tulee nyt peura. Pian on siellä peura. Yhden tähän peura. Mistä päin sä tuut? Mä saat siellä mökin takan. Joo. Tää tulee lisää. 2 peuraa tulossa. Komiata. Ihan siinä pian. Jousi on valmiiksi vedetty. Saa ampua! 2 laukausta. Do it, Legolas! Do it! Jouti. Toi näyttääkö hienolta, kun sä olit siellä valmiina, Jouskarin kanssa. Miten sä ammut johonkin kiviin? Tää on satana aika tähtä. Se osu. Mä tuun viimeistelemaan se. En pysty vetämään jousta, kun ei stamina. Joo. Ei vitsi, se on ihan lobi. Ammut kiveen taas. Voi vittu kive. Mihin se peura meni? Täällä. Mäen päällä. Tyhmä meni mäen päälle, kun sitä yritetään ampua Jouskarin. Olis jossain täällä. Mä johtan toista, mutta... Täällä kuuluu ääni. Toista? Täällä. Etelä 3. Tietäis mikä se on, joka meidän pitää ampua. Se on se... yhden tähän. Niin, mutta missä se on? No se juoksi jonnekin tänne, en mä tiedä tarkalleen. Voi piru...
It escaped. I couldn't do a lot. Grailingit häiritsee metsästystä. Jep. Osun perseeseen. Yritän löytää se peura. Kato. Mä vedän nää one-shoteks kaikki. Mutta kun Jouskarilla ne on käytännössä one-shotteja kaikki, jos vaan saa ladattua kunnolla. Mitä toi juoksee pakoon? Nice. Where are you, peura bastards? Löytyykö niitä montakin? On täällä kolme. Kyllähän niitä löyty, mutta kun mä ei osuttu. Jätittekö sneakkiä? No ei tällä kertaa, kun juoksi niiden perässä täysin. Voi nyt samperi. Jos sulla on kirves kädessä, et sä voi hiipiä jonkun peuran taakse ja toivoa, että se ei lähde juoksemaan. Mutta juosta kirveen kanssa siltä vastaan ja huutaa ja hämmentää se. Totta kai sä voit. Tämä meni ihan lenkkeilyksi, kun mä oon vaan juossut ympyrää ja yrittänyt etteä niitä peura. Jep. Tää on joku nuotia, missä ei ole nuotia. Ei, tuolla on peura. Oliko se siinä keskellä sitä aukiot? Juu. Täällä oli peura, jota on osuttu kerran selvästikin kirveellä. Kyllä. Onneksi ei haittaa ampua näitä pitkin seiniä, kun nää nuolet on niin halpoja tehdä. Jaa. Toisilla on povi, toisilla ei. Kuinka monta deer trofia teillä on? Laitoin sen laatikkoon 4 ainakin. Okei. Okay. Nää ei paljon siis. Eikö nää juoksia niin tyhmästi nää grailingit? No vitun tyhmiä grailingit. Sitten nää juoksia päin suoraan kirveeseen. Ei hirveen fiksuja kyllä oo. Ne on tän pelin retard species. Jos mä laitaisin tän koneelle tän video ja editoisin tätä, niin mä laittaisin ton grailingin samaan joku vammaisen ääni ja juoksemaan kohta. Koska mä en jaksa, niin mä en jaksa. Kun ei jaksa, niin ei jaksa. Hei, mä löysin tän paikan, missä oli se hiton ampiaispesä ehkä. Onko tää se? Ei. Soit ampua Jouskarilla se. Missä on se paikka? Oli mun plan. Ei kun on täysin. Mä olin vaan tuolla väärässä talossa. You don't feel rested anymore. Hirveen räjähdys, kun saamut nuolella sinne. Jep. Onko se sitä mehiläispesää? Joo. Tuhoutuuko se? Beehive, queen bee ja honey. Honey? Löysit kullan sieltä. Jep. Jep. Pettynyt. Jep. Hei, virtahepa. Virtaipa missä? Voi pystyy ampua ohi. Käykö ne päälle? Käy. Jokaisessa, kaikissa peleissä nämä virtaipat on aggressiivisia. Niin jo. Toki ne on oikeasti, mutta... Ette vaan törmänneet näkkeihin. Mitä tässä pelissä? Ai nekkeihin. Niin. Joo, tapoin jonkun lauman. Törmäsin sulttaanin täällä metsässä. Totta. Ne tekee tässä pelissä ne. On kaikki summoninkin trofit saatu, niin nyt vaan safkaa ja armorit ja sit menoks. Pärjääkö sille vihulaiselle povilla vai pitääks tota olla kirvesmies? Yksi voi olla kirvesäijä ja kaksi voi olla nuoliäijä. Ja voi olla se kirvesäijä, mä uhraudun. Skeleto. Koska yksi voisi aggrota sitä ja muuta. Oho. Rätkii. Saateri. Jouskariskelet on ampumaan yhtäkkiä päin näkyy. Oho. Saako se jousipyssy sen tuhoa? Ei mitään haju. Mä haluaisin sitä kovasti jousipyssyn. Valitettavasti ei. Damn, son. Mä kuolin. Nonni. Se ampui aika tarkasti toi, kun mä hyppäsin kiven taakse ja se just ennen kuin mä menin sinne. Niin... Mä näen hämärästi siellä sun hautakiven. Mä näen sitä skeletonia vaan. Nyt vaan rilla. Haluankohan mä kuolla? Ei se varmaan ole edes paha, kun se oli normi skeleton, mutta se jousi. Sä tapoit se. Se oli täällä palasina. Ei, mä tapoin toisen, mutta se jouskari. Se oli sen veli. Aha. Skelebro. Aa. Skelebror. Sulla oli kaikkea täällä. Kiitos. Ei vaan. Älä vie mun kamoja, saatana. Mä haluan testata tätä jouskaria vaan. Justiinsa. Sä saat tän takas, kun viimeiset se... sanat. Sain sneakkeille. En mä enää ikinä sitä jousta. Hei, täällä on tämmönen luola. Ai, se on tossa. Niin siinä on se joku dungeon. Sen ui! Siinä oli mä melkein tapoin se. Ei toi ampu tarkasti ollenkaan.
Se saakeli snikutti, mut just kun mä olin ui vitsi, okei okay, se iski kovaa. Ei vitsi! Mitä tulee toinen? Aaaa! 4 HP. Pakoon! Kannattaa siitä restibuffista pitää huolta. Ei vitsi, tuolla oli kilpi. Okei. Okay. Mä osuin siihen skeletoniin, oli se jouskari, niin melkein tapoin sen yhden lausumalla. Sitten tähän kilpi skeletoniin, niin ei mennyt tähän mitään. Tuu meiltä on mun samoja otettua päälle, kun tää jouskari skeleton härppii täällä. No niin. Tapoin sen jouskariskeleton. Hyvä. Ei siltä tainnut saada oikein mitään. Mulla on nyt saakeli se mun jouska. Mä saat ton takas, mä tuon sen. Tää menee pian rikki. Se on korjattavissa. Niin jo. Sillä on tunneaine. Mites sä tiputti X:stä? Ups, tuhla. Kontrollia ja... Kontrollia ja sitä tota... Ota siitä. Otin. No, tää on tää korkki. Onks noi Dungeonin jutut pahoja? Treasures lies below. Ghosteja, skeletoneja. Voi. Nyt pelottaa. Apua. Ai, saakeli. Ja siellä on outoja ääniä. Mä lähdin vittuun sieltä. Mä oltais voitettu toi. Mä jaksa. Mä jaksan juosta uudestaan hakeen tänne kamoja, jos kuolet. Oi vitsi. Okei, nyt sattuu Juhaa leukaan. Alkaas pojat ottaa lihaa. Täällä on yksi skeletori. Joo, tapetaan se. Ilma. Ei vittu. Heti kun sä tulit, niin se vaan kääntyi. Uusi päivä, uudet kujet. Otsi sun housut, ootas heitä jotain pois. Damn. Noin, nyt mulla on kaikki sun roinat. Parit letterscrapit ja housut. Vähän tosta vähän liho. Se on tuolla... Missä? Täällä, kallion juuressa. Jaha. Heitit maa hyvällä lihaa. Kalliolla kukkulalla. Koitan ottaa tästä yhden peuran vielä. Minkälainen mies heittää ruokaa maahan? Tällainen. Tuleehan ilomies sieltä kotiin. Täällä on ruokaa aika taas. Mä tapoin vaan yhden peuran nopeesti. Valmiina. Ne sihahti, otan ne. Missä? Pesukarhu. Tässä nuotiolta, ota. Aaaaah! Ja nää tästä. Kiitos. Voin oikein hyvin nyt. Olet ruokkinut minut hyvin. Nyt kuole. Tarkoitus. Aaki elää helvet. Pyräilen tästä vielä vähän letterscrappeja matkalta. Ei. Okei, okay, se on. Ja kommeri nyt. Okso. Mutta miusta meidän ei kannata tähän tehdä pääbeissiä, vaan järvenrantaa tai merenrantaa. Koska sinähän sen sanoi. Helpompi laivalla lähteä sit sieltä eri reissiin. Tätä saa laivallakin lähteä. Siellä on merikärmeksiä ja piraajoja kai vissiin. Ai, se sun housta. Haluan. Kiitos. Mä heitin ne letterscrapit tonne laatikkoon. Joo. Tää ei ollu housu, tää oli paita. Ai. No ei mä... Mieluummin paita kyllä kuin housut. Mutta ei jouskari. Täällä vielä korjata mun roinat. Roinat on. Täällä on nyt 6 niitä tota... Niitä deer headi juttuja. Täällä on nyt 6 lihaa ja kaikki. Mä tarvin puuvaa. Mulla on 27 valmista lihaa inventorissa. Jaha. Tuli uusi pelaaja. Mahtuuks ne vielä pelaamaan? Joo. Mahtuuhan nyt toki. Tervetuloa. Tere tulemast. Ai niin, mun pitää tyhjätä kaikki roinat vielä laatikkoon. Oliko jollakin noita letterstripeseja? Scrapseja? Yksi vaan. Mä heitin sinne laatikkoon kaikki. Tuossa on täysin. Mitähän oli joku 10? Mitä mä heitin? 7. Mä sain ihan tehtyä tuota povia vielä. Plus mä tarvin puuta. Niitä on, sä oot käyttänyt niitä letterscrappeja. Mä tein ne asunnitsellani. Mä oon tuonut nyt tänne varmaan noita... 30. Tarviko joku noita housuja? Mä tarvin. Ja I don't have big swords. Mitä kun mietun sinne.